Hello! Morjes kaikille, Stardew jatkuu. Ulkona sataa, hyvä. Meidän ei tarvi nyt sitten alkaa tuolla pihalla kastelemaan yhtään mitään. Katsotaan, mitä telkka sanoo. Huomenna on taas aurinkoinen kaunis päivä. Fortune Telleri sanoo. Ja very displeased. Ne on vieläkin niitä vituttaa, okei. Mitäs postia mulle on tullut? Dear Mikko, how are you doing, sweetie? I've missed you so much since you left. I hope the farming life is everything you hoped for. Love, Mom. P.S. I sent your favorite cookies. Oh, damn. Yksi keksi. Onko se vaan yksi keksi? Katsotaas. Missä ne on? Tuolla. Kyllä. No hitto vie. Sikana energia. Okei. No niin. Katsotaas nytte. Mitään ei tarvitse kastella, mitään ei myöskään voi kuitenkaan vielä poimia, mikä on ok. Ja tuli myöskin pieniä, okei, mulla energia ei ole tapissa taaskaan. Okei. Tuli huomautuksia tosiaan myöskin tästä kuukauden kestosta. Nimittäin se ei ole 30 päivää, se on 28. Mikä merkkaa sitä, että mä varmaan vedän tän niinku loppuspringin sitten ihan vaan tuolla niinku palsternakalla tai jollakin, koska se kasvaa niin paljon nopeammin. Farmer Mikko, I have a request for you. I need fresh cauliflower for a recipe I want to make. Could you bring me one? Fresh cauliflower. Mullahan on kasvamassa cauliflowerin. Sitä on täällä. Joten joo, hyvä. Ja tossahan ei muuten ole... Joo, tässä ei ole sitä aikarajaa. Okei, pitää mennä puhua Luvikselle. Let's go. On kyllä tosi aikaisin aamu. Aikainen aamu. Näinköhän siellä kukaan on vielä pihalla. Mitä hän tässä välissä teki, sen on yhtään miettinyt. Onks mulla mitään mitä plänttää? No ei. Pari geode, vähän salmonberry. Rabu? Tän pystyy viemään... Ah joo, sinne community centeriin. Siitäkin mulle sanottiin, että ton voi vie sinne jonnekin akvaarion luo. Let's go! Mä toivottavasti saan tän videon upittua tänään vielä, mikäs päivä tää nyt on, mulla kello on ihan vitulla 18 päivä. Teillä tuli aamulla yksi video, niin jos mä saisin tän vielä tänään ja vaikka loputtaa sitten seuraavana aamuna, jos kaikki menee niinku pitää. Mikäs ilmoitus? I need seaweed to power my latest invention. It's the only thing that will work. Seaweed. Ja me ei olla kyllä saatu sitä vielä mistä. Ah niin, totta kai se on lukossa. Se fucking community center! Kato, mä en pysty ajattelemaan kahta asiaa kerralla, mä aina menen sekaisin. Katsotaas näin, mä lähden tänne, mä nappaan ton kukan nyt tosta, kun se on monta päivää siinä ollut. Ja... Vaikka tolleen noin. Hei, kato! What up, boy? Okei, okay, grab hat bundle. Ne haluu ravun. Pistetään se sinne. Noin. Mitäs muuta? Specialty fish bundle. No nää vaan haluaa erilaisia kaloja. Okei. Okay. Jossakin vaiheessa pitää oikein niinku dedikoitua tohon kalastamiseen. Ties, vaikka sitä voisi itse asiassa tehdä nyt tänään, koska ulkona sataa, meidän ei tarvi farmilla tehdä mitään. Mä en välttämättä halua ehkä mennä vielä tonne. Hetkinen, cauliflower, potato, parsnip. Green bean. No niin, näkyy mulle tulossa. Mä saan tän jutun Mä saan tän homman, tai ton äskeisen homman saan kyllä tehtyä varmaankin hyvin pian, kunhan se sato vaan tulee korjattavaksi. Elikkä yksi cauliflower olisi menossa sitten Jodille, yksi cauliflower menee tonne, jäiköhän mulla yhtään niitä sitten myytäväksi. Itse asiassa me mennään Hetkinen, oiskohan se Lewis nyt tullut? Yeah, onks mulla onkin mukana? Mulla ei oo onkeen mukana. Okei, me lähdetään itse sinne kaivoksiin ja nyt mä aion mennä sinne seuraavalle hissille asti. Koska mä saakelin neropattien kattonut yhtään sitä kerrosnumeroa viimeksi. Ja mä olisin päässyt sinne toiselle hissille saman tien, mutta enpä mennyt. Ah, tuskin se Lewis tulee ulos, koska sataa. Tämähän on sen kämppä, eikö vaan? Katsotaas. Lewis! Huomenta, mä tein sen homman. Ah Mikko, so you helped us with our slime problem, thank you. I hope you didn't go through too much trouble. I know it can be really hard to get that sticky slime off your clothes. I've definitely ruined a few good pairs of pants trying to catch those little squirmers. I can remember Mama throwing a fit after I got rainbow slime all over my brand new twill pants.
Well, anyways, enjoy your reward. Kiitos. 240. Kyllä sillä syö hetken aikaa. Craft furnace. Se furnacekin pitäisi tehdä, jotta me voidaan tehdä niitä sprinklereitä. Rich level 40, raising a build a coop. Joo, okei, no ja noit tommosia, mitkä tulee sitten ajan myötä lopulta. Katsotaanpas tota, niin mulle nimittäin mun kaveri kertoi, että tämä sprinkleri ei oo worthi. Tätä ei kannattais tehdä, koska tää kastelee ainoastaan niinku vaaka- ja pystysuuntaan, se ei tee mitään niille niinku siinä välissä. Tästä se seuraava taso pitäisi olla sitten sellainen, joka kans niinku tekeekin jotain. Niin mä en ihan tiedä, että viittinkö mä niinku sitten, nyt kun mulle kerrottiin tää, että viittinkö mä sitten alkaa tätä kräftäämään. Tietenkin se, kyllä se nyt pikkasen auttais, mutta en tiedä, onks niinku pörtti sitten ihan niinku keskittyä siihen. Joo. Mulla on miekka mukana, mulla on keksejä, mistä saa hyvin energiaa ja muuta. Lähetään käymään tuolla kaivoksissa. Pääskö tästä? Tästähän pääseeks vaan? Joo. Ja nyt mennään ainakin se... Kokeillaan löytää kaksi hissiä. Kokeillaan kaksi hissiä löytää. Mä otan tän kukan täältä. Noin. Siellä on myöskin voikukkaa lähellä sitä bussipysäkkiä, mutta sinne mä en oo jaksanut mennä, koska se pelottava iso jänis varmaan syö, mutta jos mä menen sinne. Dancing in the rain, raving in the rain. Dodin. Okei, nyt kun vaan päästäis mahdollisimman nopeasti niinku aina alempaa kerrokseen. Se vaan selvästikin vaihtelee se tän reijän paikka. No niin, joo, nyt se on siinä. Hyvä. Alas vaan. Ohi. Nyt ei tuu diglettiä sieltä. Okei, missä kaikki otukset on? Ah, no siellähän on yksi. Kaksi. Herra jestas, koko... The whole gang is here. Otas eli. Noin. No niin, antaa tulla vaan, mä tapan sut. Fuck you. Stunlock City! Yes! Dark Souls Tactics. Stunlock katse vaan nurkkaan ja ei tarvitse sen tehdä mitään, niin silleen saadaan reilu voitto. Okei, tossa on tommonen... Etikke! Mä tapoin sen niin kova, että siitä jäänyt edes lihaa jäljelle. Oh, rapu! Okei. Get in here! Näistä Pokemoniakin pitäisi pelata. Tiettikö sen animaation Pokemon but with animals instead? Jos ette tiedä, niin kattokaa se YouTubesta, se on hauska. No hitto, se löytyi nopeasti. Niin tuolla vasemmassa yläkulmassa on toi kerrosnumero, me ollaan nyt 7. All right, joo. Ja aina oppii jotain uutta. Myöskin asioita, mitkä olisi pitänyt oppia jo ekana päivänä, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Mä nyt vaan katon, näkyykö täällä mitään arvokasta. Tuolla on joku... Hitto, miten monta slaimia. Onks täällä mitään? No, tuolla on laatikoita. Ei pidä taistella, että pääsee niitten luo. Ei mitään. Slime! Onks siellä... Siellä oli kupari. Olkoot, mennään vaan suoraan alaspäin. Hengatkaa te vaan siellä. Ei noin slimit niinku näytähtis pahalta, ne on tosi söpöjä, mutta sitten noi kyläläiset niinku aina juoksee sisällä ja kauhuissaan, kun niitä ilmestyy. Hitto, toivottavasti mulla ei oo tulossa jonkin sortin flunssa tai jotain, mulla on niinku niin yskä tänään. Does not feel very good. Ah, goddammit. Ötökkä! Menehän nyt siitä. Kaveris kuoli, luovuta kun vielä voit. No niin, hyvä. Pistä ötökkä pois. Okei, tää näyttää vähän erilaiselta. Mitä tässä on? Okei, topaasit tulee tommosista, missä on tommoset pidemmät ja kirkkaammat noi... Niinku piikit tavallaan. Tykän lihaa. Energia on puoles välissä. Eiks tästä muka pääse? Come on. Mitä? Itse herra pahuus puskee sieltä, niin... Päälle vaan. Eiks minusta kritin siihen? Hirveesti lämä. Okei,
Where the goddamn ladder at? Ah, tuolla. Miten mä missasin sen? Häh? Outoa. Okei, nyt ollaan ysissä. Tästä vielä yksi alas. And we're golden. Ja sitten kokeillaan totta kai päästä vielä toiset viisi. Ötökkä pois. Kvartsia. Tänne. Okei, toi yksi vartioi tota ötökän lihaa hengellä. Kuole! Kyllä tässä on vähän niinku legit mekaniikkoja tämän taistelun suhteen, koska kun nuo limat niinku painuu alaspäin, niin se meinaa, että ne tekee tommosen niinku speed boost -hyökkäyksen. Onkohan tässäkin tehty jotain niinku, tiedätkö, kombo montakeita niinku jostain Devil May Crystä vastaava. Tämä on kyllä ihan outoa, että mä edes heitä Devil May Cry -viittauksia tai niinku mitään yhteyksiä saakeli Stardew Valley ja Devil May Cry välillä. On näin melkein samanlaisia pelejä. Molemmissa peleissä on miekka. Close enough. Ai voi voi. Missähän ihmeessä tää seuraava ladderi on? Tää on hirveen iso mesta. Okei, nyt mä taidan syödä nää keksit. Katotaas. Joo, nelonen. Joo. Eat the cookie. No niin, taas jaksaa painaa. Näistä kivistä voisi alkaa kohtapuoliin tekemään jotain. Mulla on niitä niin saakelin paljon. Ehkä tää paljastaa sen. Se on joskus tullut nimittäin vihollisista se ladderi. Mä oon aika varma, että se joskus on. Shit! Almost got me. Voi mikä yllätys digletti ilmestyi tuolta. Niin. Okei, no se ei sitä paljastanut. Voi veljet, onkohan siihenkin joku logiikka, että mistä se yleensä löytyy, vai onko se vaan oikeasti random, että mistä se... Oh, no kato siinä. Varmaan se on random. Hei, mikäs mies? Mikäs tämä on? Kengät! You received a leather boots. Saatko se käyttöön? Immuniteetti ja defenssiä. Oh, ne kato peräti muuttaa mun... Okei. Okay. Ulkonäkö. Onko tää niinku sitten... Maini ulkopuolelle myöskin, vai onko tää ainoastaan täällä? Hyvä, hissi toimii nytte. Alaspäin. Mitä? Miten nämä kasvit kasvaa täällä? Interesting. Hä? Mitä? Hyi! Mitä pirua? Mikä tämä on? Tää on leikit häiritsevää! Saatte apua! Mitä? Apua! Okei. Okay. No kyllä mulla HP:t vielä on. No niin hei. Menkää sun helvettiin siitä! Mitä perkelettä nää on? Ois se mun, se paarmaviittaus olisi pitänyt heittää ennemminkin näihin. Nää käyttäytyy just niinku paarmat. Tulehan tänne nyt, saatana. Mitä ihmettä toi oli? Mitä vittua? Okei, alkaa tulee myöhään. Ehkä mä vaan lähden pois. Joo. Mun pitää parantaa mun miekkaa ihan oikeesti. Jeesus, toi oli pelottavaa. Yhtäkkiä ruutu muuttuu tuossa vihreäksi ja tulee ötti öhkömönkiäisiä sieltä. Ei kiitos, ei uudestaan. Okei, mun piti vertailla mun miekkaa. Katsotaan se 2-5 ja täällä on 3-7. Okei, toi on parempi. Mä ostan sen nyt. Näin, ostan sä ton. Yes, kiitti. Hyvä, nyt mulla on puinen terä, vastaan ruosteinen jäykkäkohdistuksia aiheuttava säilä. Mä pistän se tonne noin. Jee, yeah, mä oon cool nyt. Huh, heijaa. Hyvä. Okei, me saatiin tavaraa sieltä. Ja nyt te sitten vaan himaan. Pystyks mä antaa sille Abigailille taas sen ametystin, vai oliko se tullut se kiintiö täyteen? Ei, yhden voi antaa vielä. Tullaan ihan verisenä ja liman peittäminä rymistellään niitten kämppään sisään, että hei, mulla on lahja sulle. Ne on varmaan kyllä nukkumassa jo.
Aina sen myöhemmin mä nyt menen sinne. Hei, kato! Moro! Hei, mistä sä tykkäät? If you're lucky, you might see a frog in this weather. No, tota, hei, tykkäät sä näistä marjoista? Huh? Täh? Mä annos... Mistä se on? Okei. No, niinku sä voit sanoa kiitos. Mä annan sulle herkullisia marjoja, kun vaan nyt tapasin sut pihalla. Niinku, hei, mä löysin marjoja, haluatko sä? Mitä vittu sä mulle marjoja, hä? Mitä? Hä? Lol, vähäks noloa, hei. Nyt mä käyn kyllä hakemassa tän täältä, se kiusaa mua. Noniin. Ensin noita ei löydy mistään, ja sitten niitä yhtäkkiä löytyy joka paikasta. Sankele. Dodin. No let's see here. Mulla on aivan saatanasti näitä kiviä. Mitenkö mä voin splitata stackin? Pystyykö silleen tekemään? Daffodil. Daffodil. Okei. Okay. Mä voisin heittää jotain tänne. Ehkä osa näistä kivistä tänne myyntiin. Dandelioni menee sinne. Kaikki mun daffodilit saa nyt mennä sinne. Vähän kiviä. Sinne vaan. Latoo vaan sitä kiveä sinne. Double tappään kahdella sormelta hirtä. Noin, hyvä. Läkis limet sinne vaan. Toi palkinto daffodili menkööt sinne. Fiberi. Topaasi. Hetkinen. Saaks sitä enää takas tuolta? Ei. Loistavaa. Okei. Okay. Kvartsin mä voisin ehkä, mä annan yhden kvartsin, mä voisin pitää ton tyyliin lahjana. Bugmeetti, menkööt sinne. Rapu. Joo, sinne vaan, niitä kyllä löytää lisää. Joo, green algae, menkööt. Joo, siinä. Jospa siitä sais pienen tilin käärittyä kasaan. Katsotaas vielä vähän, että mä nopeasti silmään tätä mun craftiruutu. Hei, mä voin tehdä furnasen! No hitto, mehän tehdään se nytte. Mihin mä laitan sen? Eikö sit voi siirtää myöhemmin? Mä laitan sen tähän. Se jotenkin musta tuntuu, että mä haluan pitää sen täällä. Mulla on vaan semmonen fiilis. Noin. Sitä ei voi laittaa. Hetkinen, minne tää pitää laittaa? Saaks sen... Eiku... Onks mä taas vähän vämmäne? Katsotaas. Ei, tohon sitä ei saa. Okei, sitä ei voi laittaa sinne. Selvä. No, menkö toistaiseksi nyt tota niin... Toho. Se hengaa siinä. Ja siinä voi nyt tehdä jotain. Use your furnace to smelt a copper bar. Tehdään se vielä tästä äkkiä, tällä niinku ilta-askareena. Miten tätä käytetään? Hetkinen, miten sitä käytetään? Pitääks mun niinku ottaa se tuli kupari käteen? Ja tunkea se sitten tänne. Oho! Okei. Okay. Okei, se nyt, okei. Se sulattaa sitä tällä hetkellä, eiks vaan? Mennään nukkumaan. Elämä on monimutkaista. Sturdy ring, level 1 combat, plus 5 HP. Nice. Halusin energiaa lisää. No niin, kyllähän sieltä nyt jonkin verran tuli, hyvä. Pysytään leivässä kuitenkin, you know. Kukko kiekuu. Huomenta kaikki. Katsotaas. Weather report. Okei, huomenna on paljon pollenia, selvää. I sense that a new viewer has joined us. A young man from Stardew Valley. Welcome. The spirits are somewhat mildly perturbed today. Luck will not be on your side. No, mikä? Eli niitä... Joku inhottaa niitä siis. Selvä. Okei, eli kuparilla kestää vaan jonkin aikaa, että se niinku valmistuu siellä ja sen jälkeen se myöhemmin saa hakea pois. Eli kansiiks ne vaan laittaa yöksi sitten aina? Vähän tuntuu siltä. Niinku, onks siinä mitään järkeä päivällä laittaa? Tietenkin jos aamulla laitat ja sä tuut illalla, niin sulla saattaa olla yksi venaamassa siellä ja laitat sitten yöksi taas toisen. Pitää toi mielessä. Okei, totta. Mä tein questin ja mä en saanut sitä mitään. Joo. Okei, let's korjata vähän satoa. Tuolla ei ole mitään valmiina, mutta nämä pojat ovat valmiit. Tänne vaan.
My beauts. Aha, hyvä. Ja onks täällä mitä? Hitto, tää mun inventaario on täynnä. Otas mä heittämään se tai pois. Tota fishing pole tänne. Kivet sinne, kupari sinne. Joo. Mä tykkään sitä, että mulla on yksi niinku empty slotti täällä, ihan vaan, että mä en ala sitten niinku heiluttele tai kaivamaan mitä. En mä tiedä, onko tässä joku niinku holster. Holster-nappi sitten, että se automaattisesti ottaa pois. Kissa, mä vein sulle juotavaa. Mee juomaan. Anteeksi. Ei kovin sopiva. Perhone. Eiku. I haven't encountered any crows yet. Tää olikin vaan tää puhuva varikseen pelävi. Tosta saa jotain. Hyvä. Joo, näistä ei mitään. Mansikat ei vieläkään ole done. Teidän on parempi oikeasti suoriutua hyvin. Okei, täältä tulee potatoes. Mahtavaa. Hyvä. Meillähän on satoa täällä suorasta. Sitten, mitäs me tehtäis? Otanko mä mietin. Mä nyt kastelen kaiken, mitä voi kastella. Katsotaas tosta noin. Ne sprinklerit kyllähän oikeesti varmasti, ne olis todella, todella hyödyllinen juttu. Tää kuluttaa niin saamarin paljon energiaa. Mulla on onneksi perunoita taskussa, niin mä voin syödä yhden niistä, että se antaa sitten vähän takaisin sitä. Saanko ne perhussa jotenkin kiinni? Ne jotenkin näyttää siltä, että ne vois niinku napata. Mutta ainakaan hiiri ei sano mitään. No niin, mansikat. Jos tän vuoden puolella vielä kuitenkin valmistuisitte, ois ihan jees. Onkohan noissa ovissa muuten se, että jos se jää auki, niin se meinaa, että sinne voi joku villieläin sitten mennä riehumaan tai jotain. Ah, goddammit. Kyllä meillä tästä vielä kunnon farmi tulee. Tää on nyt vaan tämmönen surkee pien viherpeukalon kukkapenkki, mutta jossakin vaiheessa tää on kuule sellainen saatana imperiumi tää mun mesta, että ei kukaan muu edes uskalla kasvattaa perunoita enää, kun ne tietää, että Stardew Valleyssä on Mikon farmi, mikä kasvattaa perunaa ja ruttoa ja perunaruttoa. Älä mene sinne uuniikissa, herra jestas. Mä tiedän, että ne tykkää mennä niinku sisälle ahtaisiin tiloihin, mutta ei näin. Not like this, cat. Not like this. Onko sulla kaikki ok? Oot sä? Mä kastelen kissan. Prank. It's just a prank, bro. Just a prank. Hyvä. Okei. Oliko mulla jotain siemeniä tallessa vielä? Nyt on 20. päivä. Mulla on 8 päivää siis jäljellä. Me tarvitaan siis jotakin, mikä niinku kypsyy alle 8 päivässä. Mennäänpäs juttelee Pierrelle pikkasen. Olisiko Pierrellä meille jotakin kivaa? Mä en voi liikaa kehua tämän pelin soundtrackia. Tää on oikeesti nice. Tänään on Shanein synttärit. Mistähän se... Hetkinen, se tykkää kaljasta, eiks vaan? Eiku niin, mut se yks hullu myy sitä kaljaa hirveel sikahinnalla. En mä nyt hemmetti mene sinne investoimaan. Hei, Abigail, mulla on sulle jotain. Sä tykkäsit tästä ametystistä. Take this. I seriously love this. You're the best, Mikko. Mä tiedän, mä oon paras. The fresh mountain air is nice on a day like this. Niin on. Ja tää soundtrack, mikä teidän kaupungissa soi, on aivan mahtava. No niin, katsotaas. 8 päivää aikaa. Eli jos mä vaan niinku nyt tekisin kovasti töitä ja mä niinku plänttäisin ihan saatanasti perunaa, se ehtis vielä siitä itää, eikö vaan? Joo, kyllä. Me pystyttäis just ennen kuin kesä alkaa sama fat tili siitä. Wow, okei. No niin, mutta sä haluat ostaa nää meiltä sitten. Toi mun superperuna tosta. Ei olisi pitänyt myydä sitä, koska mun pitää syyäkin jotain, hehe. Noin, 30. Mä just...
No onneksi hyvien perunoiden syöminen on antanut mulle kyvyn matkustaa ajassa taaksepäin. Mennäpäs uudestaan juttelemaan Pierrelle nyt, ja tällä kertaa mä varon, mitä mä vittu painan. Missä Abby on? Where's your daughter? Where's your kid? Missä se oikein menee? Hei! Tässä on tää sulle. Mä annan tän sulle jo toisessa aikajanassa, mutta siinä oli huono endingi. Ota tää. I seriously love this. You're the best. Mä tiiän. Okei, mitä? The Fresh Mountain Air. Hyvä. Noniin. Lillilli. Hetkinen, muuten jos onkohan sieltä, jos Pierren kanssa ystävystyy, antaisiko se alennusta? Onko siellä varaa sellaisen? Okei, toi. Ole hyvä. Ja sitten 30 näitä. Noin. Hyvä. 30 niitä. Ja sitten... Miksei vaikka muutama näitäkin? Ei se nyt, ei se pahaa tee. Otetaan pari semmoista. Lyö ne vaan jonnekin. Onko sulla... sulla on tätä. Fuck, se on satasen. Oh my god. Myytkö sä sen kenties säppiä yhtään? No etpä tietenkään. Okei, okay, no katso, yritetään saada tota, niin, tehtyä tota, fertilizeri jonkin verran kanssa, että me sitten niin, saadaan niille, millä ei vielä ole lannotettu se maa, niin saataisiin niitä niin, parempaa kuntoa. Eli nyt lähdetään töihin, ja sitten kun työt on tehty, niin katsotaan mitä muuta tehdään. Näillä perunoilla nimittäin oikeasti tienaa yllättävän paljon, etenkin jos niitä tulee nyt palkintoperunoit sinne sekaan. Ja kun niitä saa, kun sä vedät yhden maasta, niin niitä voi saada useamman siitä. Niin se on aika very nice. Hyvä. Okei. Eli. Mä just tuhosin mun aidan. Otetaan taas takas siihen, no niin. Okei, katsotaan nyt. Tossa meillä on tota... Tungetaan pari saman tien tähän. Noin. Eli mun... Mä en oikeastaan mitään isoa satoa ehi näitten jälkeen sitten enää tekemään. Eli se, missä on ehkä vapaata tilaa tai sitten kun poimitaan jotakin ja jos pari päivää on vielä aikaa, niin ehkä jotain palsterinakkaa sinne lyö. Mutta tää on viimeinen iso setti varmaan, mitä mä teen. Ainakin mitä mä nyt just keksin päästäni, että mitä mä ehin tekemään. Jälkiviisaus on aina paras viisaus, niin nimenomaan se, että mä olisin voinut tehdä näin. Mä olisin voinut tehdä tolleen. Tässä tuskin on mitään, mutta vainoharhaisuus on paha asia. Noin. Hyvä. Joo, katsotaan voidaanko tästä fertilizeri. Mulla ei ole enempää kuin tämä säppi, joten... No. Katsotaan nyt, mitä me voidaan tehdä. Se vaatii me saadaan kaksi. No, ei mitään. Lyö ne kaksi sitten johonkin. Open door. Noin. Lyö ne tonne. Noin. Pari potato. Nää on nyt niin epäsymmetrisesti, että oikeesti siis niinku mun... Juman kautta tää OCD iskee, kun mikään ei oo symmetrisesti missään, mutta... Etenkin tämä penkki täällä, koska se on täynnä niitä semmosia outoja mixed seedejä, mistä ei tiedä mitä niistä kasvaa. Jotain mutantteja kuitenkin. Jep. Hyvä. Aletaan lyömään perunaa penkkiin. Tosta noin. Hyvä, käydään hakemaan kuokka. Kaivetaan lisää. Pitäisikö mulla laittaa lisää kuparia muuten menemään? Joo, mä laitan nyt tässä samalla. Ah, se tarvii... On jo, totta kai se tarvii hiiltä myös. Noin. Hitto, toi ääni on väkivaltainen. Kissa pysy erossa sieltä, et mene sörkkimään. Okei, kuokka on mulla olikin taskussa jo. Okei, hyvä. Siihen tehtiin monttu sitten kivasti. Noin. Mulla on tuolla inventaariossa on, muuten mä jätin pari syötävää juttua sinne, niin mä saan energiaa niistä sitten tarvittaessa. Okei, kaksi vielä. Pistä ne tonne. Tohon noin ja tohon. Save a potato! Noin. Ja sitten taas kasteluun.